Juu, olkaa hyvä ja tosiaankin istukaa. Paha. Koska olen saatanan pallovoja. Ja niin, minkäs takia te haluatte meille tänne töihin? Käsittääkseni te teurastatte täällä elukoita. Niin no, me olemme lihan jalostamo. Lihaa. Niin. Niin. Minä olen teurastanut paljon elukoita, pannut ne lihoiksi. Tehän roikutatte täällä kuolleita elukoita. Pää alaspäin, eikö vain? Juu, no siis kyllähän lihaa riiputetaan. Roikutetaan lihaa. Niin, kyllä. Raakaa lihaa. Minä tykkään itsekin roikkua pää alaspäin. Ahaa. Minulla on lemmikkilepakko kotonani kellarissa, reijässä, missä asun. Pimeässä reijässä. Mitä? Te asutte pimeässä reijässä? Kyllä, pimeässä reijässä. Nukun itsekin pää alaspäin, koska olen saatanan palvoja. Jaha. Juu, meillä oli todellakin ilmoitus lehdessä, että meillä on teurastajan paikka vapaana. Kyllä, Teurastaja. Minä osaan muristakin. Jaha. Jos siitä on hyötyä. Ei siitä valitettavasti nyt ole hyötyä tässä Karjua. Ei sekään nyt, ei teurastajan tehtävissä tarvitse osata karjua. Perkele. No minulla on kotona valmiiksi verinen kirves. Ja voin aloittaa työt jo ensi yönä. Yönä. Ensi yönä on täysikuu. Voin aloittaa silloin. Yövuoro sopii meille saatanan palvojille erityisen hyvin. Minä pidän yövuoroista. No, sovitaanko niin, että jos jonkinnäköinen koeaika, ja koeajalle tuli sitten hommiin. Koeaika. Kuulostaa kohtalokkaalta. Niin, että kävisikö teille tämmönen... Kyllä se käy. Tervetuloa vain. Sairastuloa. Kyllä, joo, kiitos. Missäs päin se alttari on? Alttari.